Moro kaikille videon katsojille! Pelataan vähän Minecraftia! En tiedä mitä tehdään vielä, mutta pelataan minne. Mennään yhteen maailmaan ja siellä pelataan Minecraftia! Minecraftia! Eiköhän mennä siihen maailmaan, jotka ei tykkää. Joo. Että mennään vaikka vähän tonnoon. Noin maailma. Moro! Moro. No F5 jostain syystä päällä. Joo. Ota riskiä mene mun baselle, kun yksi mun kaveri voi nähdä tän mun salabasin. Tää on oikeasti riski mennä sinne. Se on täällä. Olisitteko te löytänyt? Kerrokaa kommenteissa. Kaikki hyvin piirretty. Tää on mun siis ihan oikea base. Se ei vielä tiedä sitä. Tässä on full setti. Täällä on täynnä hoop. Mä oon sulkerpatsit täällä. Oikeesti. Tarvitsee vähän nyt arkkutilaa. Otan tänne kaikkea mitä mä en tarvitse. Noin. Kattokaa mun varasettejä oikeesti. Kattokaa mun varasetti. Niin on ihan jäätävän hyvää settiä. Ja mullahan nykyinenkin setti on ihan kauhea setti. Enää vihut. Ei niinku enää vihut, kun pääse kintereillä. Pelataanko eläimillä? Vissiin pelataan. Kyllä mä uskallan. En menetä mun kamoja, ainakaan toivottavasti. Jos me koko ajan pelataan eläimillä, niin mä en oikeesti niinku jaksa. Mä en jaksa. Mä en niinku oikeesti jaksa. Tai miettikää, mä oon saanut nää kauat eläimillä.